Matinkylän uimahalli avattiin 1.4.2022. Yleisön vastaanotto on ollut lämmin ja odotusaika on ollut pitkä, mutta nyt se on palkittu. Meillä on otettu energiaa sitten erityisesti huomioon. Tällä käytetään maalämpöä sekä aurinkovoimaa. Suihkuvesistä otetaan lämpö talteen ja palautetaan suihkuvesien lämmittämiseen. Näin pystytään energiakulut pitämään aisoissa. Täältä meiltä Espoosta löytyy 50 metrin puntointiallas, joka voidaan jakaa kahteen 25 metrin pätkään. Lisäksi täältä löytyy terapia-allas, lastenallas, opetusallas sekä kylmäallas. Täällä on myös huippuvarustettu kuntosali, liikuntasali sekä erinomainen kahvila. Uimahallin käyttö on ylittänyt kaikki odotukset. Nyt kannattaa tulla tutustumaan tähän aivan upeaan uimahalliin.